No se on hellurei. Tere tulemasta uudelle videolle. Ihan ensiksi niin mä tein nyt tommosen jäsenyysjutun kanavalle, eli oliko se nyt hintaa 299 kuukaudessa. Voit vähän sponssata meidän toimintaa, jos jäseniä sattuu tulee jonkunkaan verran, niin varmasti niiden kesken voitaisiin arpoa syksyllä jotakin kivaa pikkupuuhaa meidän kanssa. Ainakin sen verran 100 olisi tosi hyvä. Sitten ainakin voi arpoa. Mut joo, mennäänpä sitten polohommiin, ja sehän on yksi ongelman paska. No niin, katsotaanpa. Starttia on fiksailtu tässä. Rupiais nyt starttaa, niin sitten voisikin ruveta laittaa loput systeemit pahikalle, jos vähän enempi motivaatiota, kun moottori edes pyörisi. Niin kokeillaanpa. Yllänkään mä tästä justiin. No ei, pitää mennä toiselta puolelta. Sehän pyöri. No niin. Sitten meillä ei puutu enää bensa ja kipinä, niin se voisi pärähtää. Vähän johtotehtäviä ja letkua paikalleen, niin pääsemme koittamaan, mitenkäs hän vörkki. Ei siinä, pistetään piuhat ja bensaletku paikalleen. Niin. Minähän oon jo jonkun verran kytkenytkin tuota purkkia. Mutta periaatteessa siitä ei periaatteessa puutu, virta, kun siitä puuttuu. Joo, maajutuskin on jo tuolla noin. Eli sähkövirta siihen, niin sitten siihen pitäisi tulla teoriassa kipiin. Mut joo, laitetaanpa piuhoja paikalle ja ehditään vaikka se kipinä seuraavaksi. Ja sitten ruvetaan syöttämään bensaa moottori. No niin, piuhoja on laitettu vähän garvaperäisimellä kiinni, niin kokeillaan tuleeko siihen kipinä. Ehkä siellä voi olla asetukset oikein tuolla valaamiksi. Tai vaihoinkin sinne, kun mulla on 2.4-1 tuo triggeri tähän joskus tullut laitettua, niin se piti vaihtaa tuo asetus. Ei meillä tuu kipinä. Kokkelapa vielä, tulisiko sinne skipunanttia. Saatiin ainakin pari kipinä. Sehän jo täyttää sitten puoliksi käyntiin lähtemisen merkit. Sitten kai se on muuntako bensaa motori. Niin, tämä autohan piti käydä tällä videolla, mutta niin. Tässä nyt on monien kanssa pohittu ja myös kysytty tuon sytytyksen ohjauksen tekijältä, että mikä tässä voi olla ongelma. No niin, ilmeisesti se nyt riitelee tämä meikä triggerin kanssa. Kaikki muut osat on jo uutta, mitä on paikalla. Vaikka siinä nyt pystyy ne hammasluvut ja ne valitteen, niin se ei halua toimia. Eli tuo mun pyörä 24-1. Eli ei ainakaan kannata laittaa sitä tuollaisella
Tuommoisella sytytyksellä pitää hankkia siihen nyt se 361 pyörä, niin se pian toimii. Mut joo, on siinä viikko tullut tapeltua ja pistettyä taas rahaa hukkaan, kun varmaan 100 ainakin nippeleitä hakenut, että se rupiais toimii. Mut joo, laitetaanpa sitten seuraavia osia niin paikalleen sillä aikaa, kun se saa uuden tuon pyörän tähän. Kartainen oli kerrankin helppo tehdä, ei tarvinnut hitsatakaan. Vaihtoi vaan tuohon liukuosaan tuommoisen laippapään, niin pääsi aika vähällä. Näkyy olevan just soppelin mittainen, noin tehtynä tähän vehkeeseen, niin hitsaukselta välttyy. Saattaa pyöriä jopa suoraakin. Mut joo, kartaani ois tehty. Ei siitä sen enempää. Niin kuin nähdään, niin kyllähän tuo auto on yksi iso murhekryyni. Mikä sinä meni niin sillä lailla kohtuella? Se kartainen melkein meni, mutta sekin osoittautui sitten kuitenkin, että oli laatikon päässä väärä laippa. Niin ei sekään mennyt helposti. Käynti ei lähe. Osat ei passaa. No, tietenkin, se osien passaaminen on omaa syytäkö ei mitään, mutta niin kuitenkin aika, sanotaanko näin, tympäsevä keksintö. Vie hulluna aikaa, etenee hitaasti. Varsinkin se on kyllä masentanut, kun sitä ei saa käyntiin. Niin aika pahasti. Joo. Ehkä se sitten lähtee, kun se pyörää siihen kampuran päähän toivottavasti. Jos ei lähde, niin sitten en tiedä mitä sille tekee. Jakaa ja sinne ei mahu ainakaan omalle paikalleen, niin hän pitää laittaa kun nokan pään virran jakaa, että saisi sen käynti. En tiedä. Mut joo. Se on semmonen. Jatketaanpa sitten seuraavassa jaksossa. Se on moro.